Luminen on polku, joo. Melko liukkaaksi menneet tuo polettu jälki, tuossa oli tuo runkomehtätien. Niin, siinä oli... Minä tein olikin rattarilla vaan millä siinä oli ajettu pohjalle ja siihen päälle oli satanut lunta, niin piru, että latoo tyhjää. Vai joku vauhtia saa, niin kyllä se sitten kuluukin, mutta tuota... Tämä huora on ihan ummessa, ei mulla oo. Oot tuota tönkkilukko vaan päällä. Oi, oi. Täältä minä kävin niitä koivuja silloin hakemassa, kun minä, että minä lähden yksi istumaan tuonne nosturiin. Niin pitää käydä täältä kuusitukit hakkeen pois, niitä ei joku. Mitähän niitä tulee? En minä niin tarkoin kahtanut puolinippua. No, puolinippu jos sanotaan, niin ei varmaan kaukana ole totellisuudesta. Oi. Missä se on se kypärä, kun se tuolla se on takalaijassa sänkyy? Laitamme nämä kallistukset tästä niin sillä ihmisten kuvalla. Hiekkaa otin toisen laatikon täytteen minä, että tuota. Meen tuonne täyttöön ja sitten hakkeen, niin sieltä ovat päivällä jo ajaneet. Päivällä jo ajaneet, niin tuota sen tietä, että siellä on liukas polo, kun pitäisi olla, kun oli joku kettingin päällä rommuttanut vissiin, kun vissiin liikkeelle lähtö ongelmia on ollut. Niin siellähän se pitäisi toimia. Hiekotus, oi, oikein hyvin. Kuin tämä oli pitkä tämä tie. Katso, mä viimeksi tuntunut näin pitkältä. Kyllä melkein tuota siinä mahtoi olla. Oliko siinä kaksi eri numeroa, kun siinä oli tuossa niitä puita, niin, tai kaksi eri myyjää. Niin. Melkein mennessä nostaa se, ne pikkukourolliset siitä. Kyytti, niin on pahan kääntöpaikalle sitten vähän pae. No, sehän mennään. Pikku jontoa niin kuin jäkäältä. No jäkäältä kai se varmaan kun tuommoinen lumi on. 2 astetta lämmintä ja... Sitä oli tuossa kottoa lähiin, niin 4. Ja 5,5 se näytti henkilöauton mittari, joo. Meneehän nyt. En nosta peliä. Tuossa on niitä. Mikä se tässä oli se numero? Oi. Ja muistaakseni tuossa oli eri numero tuossa eilempänä nuo puut ja... Niin se taisi olla. Nää vaata mennestä. Niin saapi nuo sitten tuota. Jos en väärin muista. Saatahan minä muistaa väärin, mikä on hyvin, hyvin todennäköisin vaihtoehto. Otetaan mun puhe eli siitä matkaa. Voi jummia, mistä on näin paljon lunta. Pitääkö se alkaa jo tuota... Talavivarusteet kaivamaan tuota näköiselle.
Ei oo tuota sukat. Sukat märkä. Ui! Kerkesin, ei mennyt ihan vetoketjuun asti. Astu tuohon lumme. Missähän täältä on kaikki hanska? Onko ne tuolla puolella? Mikä ne täällä oli? On täällä piru melko paljon. Paljonko tuossa on? On siinä 15 senttiä. 15. Täällähän näitä on kuivumassa. Oliko tässä jo sama numero kuin niillä koivulla? Oh. Oh, just presiis sama numero. Ei tämä nyt... Näin niinkö yhden ajokerran jälkeen peililiukkaaksi mene tämän jälkeen. Eipä panna hirveä levälle jalakoja. Oi! On melkoinen vahva sumu, onko tämmönen näkki pölytys leijaa. Tänkö niitä vähän punnita, että mitä ne paine. Oo näitä perkele, jotka kuin paljon. Vaikka kuin paljon. No. Vaikka kuin paljon. Tämä näyttääkö he vaan taas. Pitääkö ne panna tuota... Etupain. Siirretään talavi aikaampaa painopisteen suhteen. Mikäällä on pakoputki, kun sillä vuotta, kun tommonen ujelusku. Oho. Heti kun vähän niin kuin raskaasti ottaa, niin se alkaa semmoinen vikinä kuulua. Vai johtuuko sitten, että joku pelti kitisee tuolla, kun se runko vääntyy? Saattaa se tietysti semmonenkin on. Joku semmonenkin ollut. Aika lyhyitä tukkeja. Lyhyviä tukkeja. Oho. Nää ei ollutkaan tuota... Ollutkaan tasalla. No. Vieläkö siinä jää sinne? Jäähän sinne. Pitäisikö se tuosta nostaa nuo? Nostaa kans nuo.
leken kärryyn laittanut. Ei tarvi enää tuohon vastaselle topata sitten ottamaan noita. No, on siinä se Mersulle vastasta. Hyvin, hyvin herkästi jäämi kiinni. Ei tohi mitään niinku riskejä ottaa. En tiedä mikä ääni. Lähteeköhän tuon liikenteen. Otanko ei tämä vaan. Ei tämä niin on vastarilla, minä otan. Minun mielestä oli tätä samaa numeroa tullut. Kääntöpaikallakin. No perkele nyt se meni ohi, minä ajattelin, kun mulla ajasi puomi tuonne ylös. Ei tämä hakka kääntyä piru, kun se on puomi. Ja minä laitan minä kyllä kauran melko etteisin. Minä pitää linkutaa ympäri. Oliko nämä millä numero? Ihan oikein tuolla on vielä tuollakin jotta. No, minä linkutan ja ensin ja sitten katsotaan. Otetaan mä tönkkilukko pois päältä. Tönkkilukko ensin pois päältä ennen kuin aletaan kääntyä. Se ainakaan viimeksi ollut ojia. Veitään pikkusen eteemmäs mitä. Ja sitten jos tälle viikolle vielä vaihteen vaihtasit, niin olisin enempi kuin kiitollinen. Joko se siitä kääntyy? Pakkohan se on kääntyy. Käänny. Saiskohan nämä yksiltä sijalta tästä? Miltäänkö niitä ottamaan tuolta? Tää on mulla perruttaja ja koukata vähän. Miltä kysyn nyt? Kuinka on kaukana? Okkela vaan siis. Kokkelemme siitä, kokkelemme nytten. Ei se semmonen älytön liukas siltikään mene vaikka siinä vähän ees taas aijaa. Se on niin märkää vissi. Miten ne sattu samankään hanskat nyt? Eikö ei mulla ollut äsken hanskoja kädessä, kun minä kävelin. Kävelin pirttihin, kun nehän on nosturin kajuutas. Paljonko niitä nuita on? Onnistuukohan tuo perkele täydellä nipulla sekin? Minä en tiedä minkälainen siellä on kääntöpaikka.
kumpaa kautta minäkään tätä aikaa. Jousat niin jää kyllä ylös vai jääkki. Tänne nämä puut täällä on, nämä näin ihmeellisesti jätetty. Tämä taitaa olla samaa numeria. Joo. Miksi nämä on tälleen jätetty tänne? Onko siinä ollut sitten enempi näitä, että se on jäänyt pohoja puut? En tiedä ainakaan tuoma. Joo, no on siinä kyllä kaatunut noita puita. Mä en tiedä miksi tänne ollaan olisi laadittu pohjapuita, kun ne on kuitenkin ojaa yli jo yltää puu. Nämä mä melkein pitänyt kärryn nostaa. Tästä yltää yksiltä sijolta ottaa, vaan niin tarvii veivailla monneen kertaan. Niin, ja sehän on viikon paras viimeinen yövuo. En käy kuin Tervolan kippaamassa kuorma, ja se on sillä selvä tämä viikko. Meneisikö nämä perusa yhteen nivaskaan sillä? Laittaa nämä niin järjestykseen. Katsotaan, niin meikäläinen turilla, niin se jää justi sen joku kaksi kourallista pitää sitten kärryyn laittaa. Oho! Niin ja tosiaan, tänään tuli se 4 tonnia täältä. Kiitoksia vaan tilaajille. Harmi, että sitä ei viikkoa aikaisemmin tullut, niin olisi saanut arvontahommeliin. No. Otetaan mä tuolta pois nuo korkeammin, niin sitten nähdään, että kuinka paljon näitä on. Ja niin pitäisi mennä tuolta. Ja ne myös on sitten tuo perkeleen pikkumäärä tuolla vielä eessä. Menisikö se sekin hyvällä tuurilla vielä? No, muistapa nyt koivu sieltä välistä pohja. Joo, minä eilen tosiaan se terminaalihomma, niin kävin tuota viemässä. PTT:n puskurivarastoon kävi viemässä tosiaan yhden kuitukuorman, että se pellolla tietokoneet ovat pelanneet, että sieltä löytyy tiedot sun muu. Ei se sillä sen salaisempi homma tosiaan ollut. Eikö se tippunut? Sitä no tulee sittenkin. Kalustoinvestointejakin tein tuossa taas viime yönä noihin
kotiäänestyshommiin, niin tota... Tilasin Rodeen semmosen podcast-mikin, että tota... Se on noo nämä niin ei nyt mulla paikallaankaan ees mikkiä, mutta tota... Nämä, mitkä niinkö on normaalisti tässä, niin niissä ei oikein hyvä oo sillä niinkö just tommonen puhehomma, se ääni se on. Se on vähän semmonen erilainen ääni tulee niistä oikeasta pöytämikrofoneista. Niin saa vielä mukavampi varmaan tehdä jotain kuunnella ja tehdä muuten niissä homma, niin ei tarvitse sitä äänihommaa miettiä sitten, että vähän se saa, jos se saa vaan pellaamaan. En tiedä minkälaisia, siihen pitääkö siihen sitten vielä alkaa hommaamaan, jotta mikseri pöyttää, että saa viimeisen päälle äänet, vaan mikä se on niinkö homma, mutta tota... Minun mielestä YouTubesta sen verran kahtoon, niin... Pitäis Rodeen tulla... Rodeilla on niinkö itellä semmonen... Se on niinkö Rodeen valmistama mikki. Niin... Vissiin on tietokoneelle semmonen ohjelma, että pystyy niinkö säätöjä tekemään vähän sinne. Oliko se ojan reunalla mulla tokealla? Pitääkö mulle oikaista tämä? Vekootin peruuttoman. Kummalia näitä oli. Menisikö nämä pirutu autompia? Ei niitä montaa oo, mutta... Muutamakin saattaa olla liikaa. Oliko se livaa? Oliko se livaa? Oi! Ei siinä oo kuin kourallinen, kyllä ne voi hyvällä tuurilla mennä. Pari kourallista. No näin, niin ei tarvitse tuota. Välipujen kanssa alkaa touhua. Motomerkka, värimerkkaus tehty. Mikä? No. No joo, me mennään mittaan vaan tuossa pikku siirtymä. Ja teetään yksi ketinkin laittamatta. Jos ainakin joutuu alkaa purkaa. Eikö on märkä pajukko? Yhkä. Ei näistä juuri saa pitää oven painaa. Koneetta eikä sitten korkealle jättäkö. Pitää matala sillä alitemmin. Oho!
Tää rupesi miettimään tuo vaaka. Nuija. Pujaneet olovan nokkainen yks puus. Mennäänkö ne nosturi tuuhun kuoppaan, se noin tekki. Miksipä se en? Ja vielä pohjapuusi, niin kyllähän ne sopii yhteen nippuun kaikki. Yhteen nippuun sopii kaikki. Tässä on sitä merkkiä, mihin. Vieläkö se sopii tuon tolopan nokkaan yksi puu? Ei, kun siellä on joku varattuna. No, pannaan tuon. Siihen vaikka. Noin. Vähän tuli kierro tuosta. Tuosta kolosta, mutta eipä se haetta. Vettä niin vähän kouraa sisäänpä, että se ei heiluttu tän nipun etulaijasta niinkään näköisellä. Ei säikittele yön sydämessä. Tää ei nyt yö oo, kun täällä on alakuilta. Kuusko se on kello? Tuo mahtelu on väärä. Eiku, kuus. Aamulla puhe, onko tuo oikeassa? 18.42. Oi, elä osussa. Sinne koura ensin tarjolle ja... No. Sievästi vettä yletintä sisään. Annapa siitä gardini kiinni. Oi. Ihan varalta vaan mennään yksi kätinkisi. Ei vaan yksi kätti pahat tosta. Eikä ne pitäis tippus. Mihinpä ne sitä. Mikä ihan mumpuileva. Pistetäänpä siitä liikekannalle vehki. Lähtee laseettelemaan tuota takaisinpäin. Aina näin alakutalavesta, niin tämmönen lumimäärä, jos on, tai keskellä talavea, jos 15 senttiä märkää lunta tuossa, niin on kun laskea menemään, vaan nyt ensinnäkään, kun ei oo tuota, ensimmäisenä tulee mieleen, että kun ei ollut valleja, että tuota, ne ei oo turvana, vaikka ei niistä nyt sillä apua tietenkään oo välttämättä. Muuta kuin se, että se mahtaa olla enemmän henkinen turva, mutta se toiseksi, että tässä on
pehmeät laijat on vielä näillä teillä, niin se ei tarvi kummosesti lipsahtaa tuota tuonne puolelle, niin se lähtee vetämään. Niin on vaan siinä mielessä valli, hyvä lumivalli, aurovalli olemassa, jos se on, on pehmyt laite ja se lähtee vetämään tuonne, niin se kuitenkin tökkää siihen lumivalliin, että se ei todennäköisesti siis pysähtyy siihen lumivalliin. Ja nyt jos se tuosta menee, niin se on tuolla kanavassa. No on siinä melko syvää tuo. Melko syvää tuo. Aina nämä kalttokohat tietenkin sitten, että kun kärry olisi just täynnä olisi kanssa, niin oi! Silloin olisi ripsattanut tuohon hiekkaa tuota vetoa siihen alle, että se ei ole sivuttaan lähtenyt vetämään. Se käy, saattaa se kärry saattaa niin kärryn keula niin vähän luistaa sivulle, niin se ei tarvitse pikkusen nykäistä auton persettä, niin se lähtee luistamaan kaverina sinne. No, nyt meni liian iso vaihe. Ja ne tulee tässä nuo pahemmat kallot. Pahemmat kallistukset. Mitä huomenna aamuna alat terävänä 9 nurkilla, milloin ne vapauttaa ensi viikon ajat PT teille, niin tämä pitää olla varailemassa. Meilläkin taas 30 kuormaa olla sinne. Ja 10. päivä jo, niin se saattaa olla tiukka, jos ei aikojaan saa. Semmosta. No, katsotaan mä tossa. Täällähän on käännytin paikka, mutta. Onko ne tässäkään? Tässä ne on vissiin kääntäneet linkuttamaan. Tuollahan on puita eessä. Pitääkö tuonne niinku peruuttava, mikä tässä on? Hommelinin nimi. Käydäänpä ihan jalan kaatumassa tuota. Jaa, se on käänny täällä. Minä että viime talvena ajettiin tästä vähän eteenpäin. Eikö keväällä ajettiin kelirikon alta? Minä että eikö tässä mäkiä pitää olla. Pikkusen jää keula väärään kohta, että ei pitkät valot näe. Mitä täällä niinkö on ja mikä tämä homma on, kun täältä ei ole haettu? Onko nuo niinkö jäämässä tänne? Mikä? Koivussa ei ainakaan ollut tuota numero. Olikin tässä pinolappu. Ja kyllä se sama numero. Kuihan kauas tänne pitää käve. No mäntytukkia. Meneekö raskas kävellä tuossa ummi? Eikä täällä ole enemmän.
Elikkä sen saa tuossa kääntää. Ajaka tuosta tupperkeli. Täyttä kuorma. No, siitä ei tuu. Mäntötukkia, havukuitua. Oi. Siinä on pikkutukkia. Ja tuolla oli koivut, missä ei ollut mitään merkkejä. Niin. Eikö se sillä ole sen merkki, että ne jää pitään. No niin, mulla ei tarvitse tuota nyt puuttua. Joo. Ei leimaa ole jätetty. Onneksi ei ole mikkiä paikalla nytten. Ei kuulu kuin se lähätyttä. Katsojat luulet, että on kovakuntoinen automies, puuautokuski. Kävi 200 metrin päässä kävelemällä. Mitenhän tuo? Lingutanko minä vaan mitä minä teen? Nää hiekotin kuten. Hiekotin kuitenkin päälle. Nyt on kärri on tuolla. Aavistuksen työnnetään kärryn perhettä tuon pistolle. Tai piston perää kohta. Oho! Tuli semmonen vahinko oho. Mä ei käänny. Oi, käänny. No, helvetti. Mersulla sanoo vaan, että se on ihan normaali, että se jäävi tuon vaihe päälle. Missä se on se tien lähtet? Käydään mä tässä vaiheessa vielä kahtomassa, että miten se on tuo kärry tuo. Jos tää nyt enempi tuonne ollakkeen. Ei siellä ottu. Mitä tulee takaa? Tai siitä vaan apu on tosta hiekasta. Se ei se joka muuta väittää, että hiekattajilla ei tee mitään. Saavi katella tuota eri hommi. No. Jokohan se siitä lähtis. Vietähän vielä hiekotin päälle. Ei se ihan vielä siitä. Ui! Kääntyskö se tästä? Jaa, mutta miten se perkele? Saatana, kun sitä ei ole sitä kärryjarrua.
Ei se siitä, kun minä ajattelin, oli... luulin, että ne on nuo puut tuossa lähempänä, mutta eihän ne olekaan. Niille, jotka ei nyt tiedä, että miksi minä tätä nyt niin eppäilin, kun minä sen verran tiukkaan käänsin tuon kärryn linkkuun tuonne, että kun minä nyt tuosta lähden tuonne vetämään, niin kärryn keulahan tulee tuota rattaa, niin persihän menee silloin tuon. Siksi tulin vielä kahtomaan tuota. Mutta eihän siellä ollut tuolla kärryn perän takana niin mitään. Elikkä kestää ihan huoletta, sen kun lähtee vaan lasettelemaan. Eiku väärä nappi. Tuleeko tosta perkele kahta nippua? On se nyt yksi puoli nippu. Oi. Jätkä ajaa pinolle niinku kesää. Nää on lukko päälle ja... Jeesua reilusti, kun sitä on kerran mistä. Mitä se tuolla tuota... Eessäpää oli se. Koivut oli tuolla. Pikkutukit. Isot tukit, pikkutukit. Ei niitä tainu olla enempää. No joo, minä palaan vielä tuota tietokonetta kahtelemaan, niin tuota. Äämistelenpä lisää tuossa. No niin, nytpä ne on Tervolan puut tuota käyty jo viemässä ja tässä ollaan jo rajaloukkausta tekemässä. Niin. Viikonlopulle joo, ja märkkää on. Tervolassa et tuli niin mahdoton vettä, että ei niinku mitään järkeä. Tulee sitä täälläkin. Tuommoista oikein hienoa pöllöitä kastelle. Kohta ollaan Ruotin puolella. Nyt. Tuossa on rajapaa. Tuo kaahkun. Kirkas tuo kyltti. Nosta rattaat pitää olla ensimmäinen joulukuuta alakkaan käytettävissä. Onneksi ne on jo alla, ei tarvi huolehtia tuota. Siinä mä olin niin mahdoton puhelinliikennettä tuossa ja... Ja... Keli on tämmönen mitä on, niin ei oikein, kuvata kovin sitä. Ei sitä oikein tahon nähdä mitään. En minä kyllä saattaa tietenkin nähdäkin jotta. On se niin masentavaa kahton itellä jo tuota... Tätä kaaheita vesisajetta, niin vielä jakkaa sitä muille. Oo. Joo, ei sitä tullut tää, että kuorma 2,5 nippua oli niitä 6 tukkia, mutta tuota... Mutta ne 2 erää oli tuota. Sää lopettaa niinku kokonaan, niin se sitten niinku... No se niinku kompensoipi. Ja ei se sillä niinku... Painon puolesta ei jäänytkö... Mitähän tosiaan 4 tonnia vaille. Olis kuulakaan tankilla. Olisiko niin hurja, että kävis tanki? Saat lähteä täydellä pasalla aamulla liikenteen.
Niin se kompensoi se lopetuslisät sitten, niin menetykset. Eli että saapi niin täyden hinnan sitä kuormasta. Semmosta. Tää kahta, kumpi tulee ennemmin, tämä vai tuo. Meikäläisen se lista niistä toimituspaikasta, mihin on puita vienyt. Niin, minä listasin tuossa jo. Tää on se ollut mulla se lista jo puhelimessa, vaikka ties kuin pitkään vaan. Tuossa oli Tervolassa vähän aikaa ootella, niin sella oli hoksin 12 listaa, niin... Tää muistiinpanoja rupesi sellaan. Mä ajattelin, no Piru, täällähän mulla on tämä toimituslista, on toimituspaikkalista on, niin... Siihen täydenteli ootellessa siinä, kun yksi auto purki, niin... Mieltä ei tässä on niin kiire, että... Täydentelin siihen niitä paikkoja, mitä on viimeisiä tuota... Uusia mestoja tullut, niin... Se voi jonkun silmistä sitten näyttää ihan uskomattomalta, että voiko tuota noin monen paikkaan puuautolla tai yksi ihminen viiä puita, mutta kyllä se on vaan ihan tosi asia. Kai ja oikein katouksen alle niin tarvittu. Eikö ne pitää mulla laittaa melkein tuota kustakin, niin... Kusta laittaa tankkiin, niin sehän pitää jo toiselle puolelle. Jäävi väärin päin. Pistoolit. Aha, naftan hinta on taas noussut. Olisiko se siinä? Panna vielä 10 senttiä eteen. Silmää kutia. No. Varkuut vänttä. No minähän oon hyvä ja oot. Joo, niin tosiaan niitä toimituspaikkoja on kertyn. Siinä ei oo semmosia niinkö soraamontulle purettuja, jotta on väliaikaisia haketusterminaaleja. No mitä se miettii? Väliaikaisia haketusterminaaleja, kun niitäkin on. On joitakin kappaleita, no minä saatan tietenkin mainita siinä videolla niitä. Jos muista, ja tuosta listasta mitä nyt on kasassa, niin saattaa olla, että niitä puuttuukin niitä paikkoja vielä, mutta kyllä ne voi sanoa, että ne on suurimmaksi osaksi on niinkö. Kaikki sii. Hyi kauhea, mikä tuuli. Mistä se tuulee? Joo. Ei ne katkaissut. Ei, minä ajattelin, kun hypähti tuon letkun. On sitä tullut vettä nytten viimeisen vuorokauden aikana, tai puolentoista vuorokauden aikana. Se on ihan älytön määrä, mitä on tullut. Tämäköhän immeytyy maaperään ja 10 asteen pakkaset tulee, niin sitähän pääsee minne vaan. Muutaman viikon on pakkasella. Pääsee mihin vain kulkeen.
Hyi kauheita kun tuulee kyllä. Oiskas se tietenkin ollut varaa laittaa takkihin päälle. Hyi saatan. Hyi kauhea. Tämä napsahtaa kohta. Oli vielä varttitankki. Nyt. Neljäkitään viiksi. Viime yönnä tuli Haaparannassa, kun tankkasin, niin sitä tuli oikeesti, niin sitä tuli aivan järkyttävästi sitä vettä. Se oli jotain ihan käsittää. Oli pakko laittaa tankin korkki jo tuohon päälle, kun sen verran, että kävin laittamassa valumaan polttoaineen, niin aivan oli läpimärkki. Se oli jotain ihan käsittämätön. En ollut unohtaa tuota, minä huomaattako te, että unohtu tuo korkki. Sillä piti vähän aikaa sitä poistua. Häviisikö tältä yhtä santaa? Oohan tältä hävinnyt vähän. Ruutaalin tuolla metässä sitten.